Sikli ja siklin käyttö. On kahdenlaisia sikliä, pääasiassa suorakaiteen mallista ja tällaista muotosikliä. Suorakaiteen mallina on se yleisin. Edullisin sikli on Bauhausissa euro 50, euro 30. Tämmönen muotosikli on kätevä, viilatiheähampainen, terotukseen on myös tarpeen. Saadaan tehokkaasti lakkaa irrotettua lakkapinnasta. Kauan saadaan Sikliä taivutetaan tuolta keskeltä ja vähän viinossa tonne eteenpäin. Paletin näköistä sikliä. Tämä on siitä mukava, että ei tarvitse erikseen taivuttaa, jolloin peukalot ei väsy. Tuetaan sitä tuolta aika alhaalta ja työntösuuhun hiukan vino. Hieman teroituksesta viilanote kahdella kädellä. Koitetaan saadaanko se kierrettä. Ote täytyy olla vakaa ja viila koko lailla kohtisuorassa. Muotosiklissä on parempi ote, kun viila on poikittain ja haetaan se oikea kohta, jolloin se leikkaa. Tehdään joko pieni alue kerrallaan tai sitten pitkällä vedolla se alue, mitä kulloinkin käytetään. Kiitos.